Ruoassa on monta, että silloin kun mietitään menytä ja tehdään ruokalistaa, niin ennen vanha oli hyvin niin kuin tiukat lainalaisuudet, että kylmä, kuuma, lämmin, kylmä, että se menee niin kuin oikeassa järjestyksessä se meny. Ja sitten, että onko sillit, silakat ensin ja miten se menee sitten se järjestys. Mutta se on okei, se on hyvä oppia, se on hyvä tiedostaa ja se on hyvä tietää ja osaa. Mutta sitten on hyvin tärkeää myös niin menytä kun tehdään ja ruokaa kun tehdään, että niitä makuja löytyy sieltä. Löytyy sitä hapanta ja karvasta ja suolasta ja makeeta. Ja sitten kun umamista puhutaan ja ihmiset miettii, että mikä se umami on, niin että onko se joku jauhe. Mutta umami on silleen, että esimerkiksi kun on tuo dry age lihakaapit, sä laitat lihan sinne, hyvä marmoroitunut liha, laitat dry age kaappiin, missä on oikea lämpötila, siellä on suolakivi alla, se liha niin raaka kypsyy siellä, siihen tulee pieni pinta päälle ja se tiivistyy se lihan maku, niin se mikä sieltä tulee esiin, niin on se umami. Ja se niin on vaikea sitten sanoa, se on tavallaan sen lihan niin semmoinen, se tulee vahvemmaksi ja paremmaksi ja tiiviimmän makuiseksi se maku.